Mä oon tosiaan Lanto Joonas orkesterista, terve, ja tässä meillä on sitten Lapista on se. Joo, kyllä. Lapin media. Silloin pitää tässä rehellisesti kysyäkin. Lapin mies yrittää sönkitä. Mutta tosiaan tässä meillä tulevien konserttien taiteilijat. Meillä on täällä Tero Toivonen, käyrätorvisti, hirvennys, kitaristi Marsi Nyman. Hei. Ja sitten lyömäsoittaja, vibrofonisti Arttu Takalo. Ja kapellimestarina meillä on tällä viikolla Jukka Iisti. Hyvä. Ja ihan aluksi, niin voitteko kertoa tästä konsertista ja teoksista, esitellä hiukan, että mistä tässä on kyse? Kuka haluaa aloittaa? Kapellimestari tietenkin. Okei. Okay. Joo, tämä on vähän semmoinen juttu toi Woody Allenin elokuva. Kaikki mitä haluat tietää siitä ja siitä, mutta ei tule kysyä. Voisi sanoa, että konsepti on ehkä kaikki mitä olet halunnut tietää musiikista. Niin pamahtaa sitten sekä huomenna täällä Vaasassa ja perjantaina Seinäjoella. Tämä on aika monipuolinen kattaus huomattavasti siitä, että Tapiola Sinfonialla ja Terolla ja Marsilla on myöskin omat projektit, koska Marsi on Tapiola Sinfonialla taiteellinen partneri ja Tero on orkesterissa soolotorvisti äänenjohtaja, jotka ovat sama asia. Heillä on myöskin paljon tämmöistä, että orkesterin eri roolit musiikki- tai konserttielämässä ylipäätänsä. Ja tässä konsertissa on vähän semmoista samanlaista. Eli esitellään myöskin, että miten monipuolista ohjelmistoa orkesteri Urupaan saa soittaa ja miten monipuolista musiikkia ylipäätänsä on. Että on tyylisuuntia, lähdetään ihan niin kuin puhtaasti on sitten niin kuin Beethovenin klassinen teos ja siitä päästään sitten modernin musiikin hullun tiedemiehen Edgar Varesen musiikkiin, että semmoinen niin kuin laajat ääripäät on niin kuin tyylisuunnissa mukana. Mutta sitten on myöskin barokkimusiikkia, joka taas on sitten Marsin käsialaa ja se uppoutuu tämmöiseen niin kuin monipuoliseen metamorfoosiin Frank Zappan ja Marsin musiikkikielestä. Ja sitten on erilaisia pienempiä pätkiä, jossa on marssia ja tangoa ja galoppia ja polkkaa. Ja tango tulee Arttu Takalolta ja tango Videotek-teos ja sitten on myöskin Artulta When Will I Lay My Heart jousiorkesterilla tämmöistä romanttista, elokuvallista, kaunista musiikkia. Et meillä on, ja sitten on vielä niin kuin käyrätorvikonsepti, konserttiino käyrätorvilla ja sähköpikaroilla, joka on Marsin teos, on Hans ja Elegi. Ja oikeastaan kaikkea siitä väliltä. Ne on tämmöisessä hyvässä paketissa kaikki. Ja yhtenä semmoisena ehkä keskeisenä nimittäjänä, jos voi niin sanoa, on tuo edesmennyt vaikuttava musiikkimies Frank Zappa. Ja Zappa-musiikki sitten on taas semmoinen niin yhteisenä nimittäjänä siinä mielessä, että kaikki nämä teokset on ehkä nyt sitä background-musiikkia tai on tietyssä mielessä niin kuin kaikissa on semmoinen niin kuin Zappan musiikillisen maailmankuvan henki. Tietysti kaikki Frank Zappa. Säkin tiedät. Joo, kaikki levyt. Tällainen vastaus. Kyllä. Joo. No, haluatko sä Marsi kertoa niistä sun omista teoksista vähän tarkemmin, että mitä siellä on luvassa, mitä ne on syönyt? Se on niin kuin mun... Mä oon säveltäjänä silleen alkumetreillä, että säveltäminen on semmoista ihanaa löytämistä. Nyt se alkaa ahistaa pikkuhiljaa, koska alkaa olla vähän deadline. Alkaa tulee luomiseen semmoisia tuskalaisia sävyjä, mutta mun kitarakonsertti on toka osa, joka on semmoinen nopea, vähän niin kuin humppa. Siinä on jotenkin sapelitanssia ja Simpsonien tunnarin ja
piirros-elokuva musiikin yhdistelmä. Ja sitten se Torvi-biisi, joka mä oon Terolle säveltänyt, on Teron musiikillinen näköispatsas. Mä oon yrittänyt kuvata häntä ensin hilpeänä seuramiehenä, joka hän on. Hyvin sydämellinen, ympärilleen valoa ihminen. Ja toisessa osassa sitten haluan näyttää Terosta sellaisen syvällisemmän ja elämän nurjan puolen tuntevan. Ja sitten loppu. Se biisi loppuu semmoiseen heroiseen, sankarilliseen, suurelliseen tunnelmaan, koska Tero on arkipäivän sankari. Hän tekee työskentelyn Tapiolla Sinfoniasta kaikille mukavaksi. Ja seurasin tätä, kun kierretään jonkun orkesterien kanssa, niin Tero on vähän sellainen meidän keulamies siinä, että Terolla on tosi hyvä visio siitä, että orkesteri niin kun pitäisi olla siinä kaupungissa, missä se toimii, niin jokaista teitä varten, esimerkiksi Vaasan kaupungin orkesteri pitäisi palvella tavallaan teitä kaikki. Mä en tiedä, olette sitten viitatkaan, jos olette käynyt kaikki tuolla Vaasan kaupungin orkesterin kohdalla. Ne on siis todella hienoja soittajia ja tosi hieno bändi. Sali on hieno ja on ollut tosi kiva tässä. Mutta se mitä me tavallaan halutaan sanoa, me soitetaan myös koululaiskonsertteja. Me soitetaan huomenna koululaisille ja ylihuomenna onneksi myös koululaisille Seinäjoella. Halutaan sanoa, että tämä ei ole teidän koululaisten mummojen tai vanhempien orkesteri, vaan tämä on myös teidän. Ja tulkaa kuuntelemaan tätä. Tämä on tarkoitettu sitä, että jokainen saa siitä. Se olisi semmoinen hieno visio. Sitä vielä tuli semmoinen mieleen, mikä on aika jännä. Marksi voi sanoa ja Musta voi sanoa sitten, jos on väärässä, niin itse tuli mieleen se, että sä olet väärässä. Mä olen niin väärässä kuin voin olla. Mutta että on kyseessä sitten niin kuin, tavallaan niin kuin Beethoven tai Stravinsky ja Varese ja Zappa, niin jokaisessa teoksessa on kuitenkin jotain melkein niin kuin toisista. Että Marsi on niin loistavan upeasti pistänyt niin kuin näihin omiin teoksiinkin. Siellä on niin sitä sävelkieltä, jota näillä edellä mainitulla ja muillakin henkilöillä on, mutta niin kuin hyvä säveltäjä aina tekee, niin se ehkä lainaa, vaan varastaa ja tekee siitä niin kuin oman näköisensä ja oman kuuluisensa. Niin, sitten kun kumpikin herroista sävelteistä Arttu Takola ja Martti Hilman on niin monipuolisen musiikin maailmassa saaneet koulutua ja kouluttua ja elettyä, niin sitten niissä teoksissakin on niin paljon ilmaisuvoimaa, joka ei jätä kylmäksi missään mielessä. Saanko kysyä? Joo. Kysyit, että ketkä tuntee kaikki, onko Frank Zappa tuttu, niin sitten se, että entäs niin päin, että kuinka paljon te itse olette sitten niin kuin kaikkea tällaista klassista tai Beethovenia tai sille, että kuinka tuttuja ne on teille? Että mikä tämä tavallaan tämä yhteys sitten, että Zappa ja joku teidän tyyppinen musiikki ja sitten klassinen. Niin mikä se tausta sitten, että kuinka hyvin te tiedätte? Joo, no mulla ainakin klassinen musiikki on se, millä mä oon aloittanut lapsena lyömäsoittimen puolella, tai ihan ensin pianoa ja sitten lyömäsoittimen. Mä oon Sibelius-akateemian nuoriso-osastolla kouluttautunut aluksi lyömäsoittimiin, silloin ihan teinipoikana nuoriso-osastolla. Ja aloin soittaa orkestereissa jo ihan 2-13-vuotiaana, ekana Kouvolassa ja sitten pikkuhiljaa muutin Helsingin, ollut keikolla RSOs ja HKs. Mä oon niin siellä lyömäsoitin pultista sieltä takarivistä saanut kuulla koko ikäni, ihan näihin päiviin asti niin sitä orkesterimusiikkia. Ei sitä tullut kuunneltua. Mulla se on niin kuin lapsuudesta asti, vaikkakin sitten aikuisella on tullut paljon enemmän jazzmusiikkia ja kevyt musiikki myös mukaan, mutta korvissa on soinut aina klassinen musiikki ja partituuria on tutkittu. Se on mun tausta. Saanko mä kysyä sinulta vielä? Joo. Kerropa, sanotaan näin, että mikä sinuun kolahti 12-vuotiaana esimerkiksi? Kuinka laaja, niin moni asia.
No joo, kaksi asiaa musiikin puolelta on. Mä muistan, että mä oon ollut 12-13-vuotias, kun mä näin ja kuulin eka kerran Severi Pyysakon soittavan. Hän oli silloin Pori-Jakseella nuori taiteilija ja Sarah Vaughanin kanssa pääsi soittamaan lavalle. Ja se tuli sitten telkkarista joskus. Silloin ei ollut suoria lähetyksiä, vaan se tuli joskus seuraavan syksyllä. Mä muistan sinne, että mitä tuossa tapahtui. Mä en ymmärrä mitään, mutta tuo on mahtavaa. Siitä jäi semmoinen niin improvisointiin kiinni valtava palo. Ja sitten toinen oli kyllä se, kun aikoinaan tuli toi Amadeus-elokuva, tämä oli siis 85, mä oon 3-14-vuotias, me käytiin se koulun kanssa katsoa. Muista miten vaikuttava se musiikki oli jo siitä, kun se alkaa silloin 25-osalla G-moll-sinfonialla. Ja sitten siinä mä muistan, kun Mozart pelaa biljardia, tai säveltää biljardipöydälle kotona. Mä ajattelin, että vitsi mitä elämää, taiteilija elämää ja vakava musiikki soi koko ajan. Niin noin kaksi on kyllä semmoista, mitkä on jäänyt. Siinä on ulkomusiikillista ja romanttista. Ja sitten ihan se käytännön näkee jonkun soittavan sitä vibrafonia, joka on mulle niin lajin soittaa. Noin on se ne kolahdukset musiikkipuolelta. No mulle ehkä siis, kun soittaa Käyrätorvi-nimistä soitinta, niin se on aika... Mä oon 21 vuotta soittanut itse Tapiola Sinfonietta tässä Espoon kaupunginorkesterissa. Mulla oli itsellä nuorena pelasin jääkiekkoa innoissa, se oli mulla ja kuuntelin Iron Maidenia ja Kiss-nimistä yhtyettä ja en kuvitellutkaan soittavani Käyrätorvea. Ja sitten isä ja äiti sanoi, että haetaanko tuonne musiikkiopistoon? Mä sanoin, että joo haetaan. Meillä oli piano kotona ja sitä mä tykkäsin soittaa, mutta sitten musiikkiopiston rehtori soitti sitten pääsykokeiden jälkeen ja sanoi isälleni, että täällä oli kuule Heikki 100 parempaakin pianistia kuin tuo teidän Tero, mutta Käyrätorvessa voisi olla tilaa, että mitä siihen. Ja mä sanoin, että ei käy, mutta isäni sanoi, että auton takapenkille siitä ja sitten ajettiin Järvenpäähän, kun asuttiin Tuusulassa. Ja tapasin valtavan hienon opettajan. Edelleen meni varmaan 5-6 vuotta, ei mua se soittaminen kiinnostanut yhtään. Istuin tietysti musiikkiopiston orkestereissa ja siitä on mulle se, että mä tunnen tietysti klassisen musiikin aika sillä tavalla, tai sanotaanko, että on soittanut aika perinpohjaisesti läpi monen säveltäjän teokset, mutta sitten hyvän opettajan vaikutuksesta niin jaksoin harjoitella sen takia, koska halusin ottaa hänet huomioon. Harjoittelin häntä varten oikeastaan kiinnostumatta klassista musiikista ollenkaan, mutta sitten tuli musiikkileirit ja tapasi samanhenkisiä ihmisiä paljon, jossa mä oon tavannut tämänkin porukan. Me ollaan kaikki kohdattu Oriveden musiikkileirillä monia vuosia sitten ja ystävystytty ihan todella pysyvästi. Tämä on siitä ihana kombo, että vaikka musiikki on vienyt meitä niin eri tyylilajien suuntaan monesti, niin tämä on nyt ehkä ollut meille sellainen kenttä, missä me saadaan tehdä kaikki yhdessä sitä kaikkea musiikkia, mistä me ollaan ollut aina kiinnostuneita. Joo. Mä soitin klassista pianoa yli 10 vuotta oikein kunnolla ja teoriaa tuolla Länsi-Pohjanmaan musaopistossa. Ja sitten kun tuli teini-ikää ja mun mielestä sähkökitara oli yhtäkkiä todella paljon siistimpi soitin kuin piano, mitä se onkin. Se on soitinten kuningas. Ja sitten klassinen musa jäi vähän silleen niin kuin tuli paljon bändejä ja sitä jats-innostusta tapasin paljon fantastisia, mutta menin Tapiolaan musiikkilukioon. Siinä oli Saari Jarmo ja Trio Töökeät opetti siinä yliopistossa siinä vieressä näin. Mutta sitten menin Oriveden musaleirille, koska mun yksi ystävä sanoi, että lähde sinne soittaa lyömäsoittimia. En mä ikinä soittanut lyömästä. Ei se haittaa, ettei siellä kukaan mukaan ilmeisesti osaa. Jotain kusetat siihen hakemukseen, kun olet soitellut niille. Sitten menin sinne. Siellä oli Arttu, nyt Tero, Kuusisto Pekka, Tatu Fertsen. Itse asiassa varmaan puolet kaikista Suomen orkesterisoittajista, mitä nyt soittaa kaikissa Suomen pääteissä. Ja vähän ulkomaillakin. Sitten Hannu Lintu johti silloin sitä opiskelijabändiä. Ja mä menin ekoja harjoituksiin aivan kusessa, suokaa anteeksi kielenkäyttöön, mutta Arttu otti mua tälleen ja antoi aina mulle kapulaa, joka sopi siihen ruutuun. No niin, se kohta tulee. Lyö tuohon, hän. Nyt, hyvä. Ja sitten seuraava kapula ja sitten se oli mieletön niin kuin se Rooman Pinjoelma, mitä me soitettiin Restpiikin ja sitten se oli aivan mieletön kokemus. Siellä oli Artun biisi. Seuraavana vuonna muistaakseni oli
Prokofievin toinen pianokonsertto, joka on vieläkin mun lempikonsertto. Kalle Toivio, joka on nyt Lykissä Purpurilla, se soitti sen. Se oli täysin niin kuin käänteen tekevä hetki. Näyttelypuhdin siellä soitti. Sen koommin mä oon niin partituureja tutkinut ja kirjoittanut paljon. Itse asiassa mun ensimmäinen orkesteriteos on Vaasan kaupungin orkesterin esittämä vuotta 2004 nimeltä Frysen Jul. Se oli sietämättömän huono biisi, mutta se oli paljon kaikkea onnistunutta ja sitten muutamat soittajat kannusti mua, että hei mä en tajua tästä biisistä mitään, mutta tää kohta on tosi hyvä. Kannattaa ja tämmöisiä kommentteja saa ja ne oli kuulla-arvoisia. Nyt mä opiskelin siviksessä säveltämistä ekaa vuotta ja tuntuu ihanalta tajuta, että en mä osaa mitään vielä ja on niin valtava määrä asioita opittavana. Se on kuulijoilla ihan sama varmaan. Mä oon jo nyt tässä vaiheessa vaan sille, että mä en tajunnut taas yhtään mitään. Siis mutta se, että herää teidän noista nyt jo, mitä olette sanonut, niin semmoinen, että ei kyllä mä taidan tulla huomenna sinne konserttiin. Ollaan voitavaa. Eka ilmoittautunut. Et kun se just semmoinen avoimuus jää niin kuin sellainen, että ei ole sillä, että te selitätte kuinka tämä on loppuun asti jo kaluttu ja te tiedätte kaiken, niin tulee semmoinen, että tässä on jotain mielenkiintoista. No, siinä on joku puolensa siinäkin, että joku on tehnyt koko elämänsä jotain tiettyä, vaikka soittanut jotakin tiettyä Bachia tai Beethovenia tai mitä vaan. Ja sitten se tuli tänne joku semmoinen tyyppi, joka olisi tämmöinen. Se voisi olla todella valovoimainen ja se voisi kertoa siitä jotain, koska sit kun menee kapealla alueella tosi syvälle, niin sieltä löytyy semmoista universaalia jotain, mikä kiinnostaa kyllä. Ainakin mä koen, että jos joku tyyppi on joku mestari jossain tietyssä jatsin aikakaudessa vuodesta 40 vuoteen 49 tai joku on jossakin tutkinut kaikki maailman niin alkatie-esseet ja biisit, niin sitten se on siinä niin spesialisti, niin se on kiehtovaa. Totta. Mutta että me ollaan vähän erilaisia tyyppejä. Meidän uteliaisuus ja elämänjana ulottuu ehkä niin paljon ihmisiä, että aina tulee uusi mielenkiintoinen ihminen ja sitten se saa meidät silleen liekkeihin. Me ollaan sosiaalisia tyyppejä. Joo, on se niin. Itsellä oli vielä pienestä Valkeakosken kaupungista ja musiikkiopistosta lähtöisin ja pianolla aloitin, että on niin kuin, klassinen tausta selkeästi, mutta sitten yhdessä vaiheessa kaikki tyypit rupesivat kävelemään pitkää käytävää niin salin perälle. Ja itse istuin sitten niin odotti, että pääsee pianotunnille ja ajattelin, että tässä on jossain on jotain vähän parempaa selkeästi. Ja se oli orkesteri ja sitten halusin niin siihen orkesteriin, koska sosiaalinen kanssakäyminen musiikin tekemisessä on minunkin mielestäni just se juttu, mistä siinä on kysymys. Kaikkia loistavia kirjailijoita väheksyä. Ja sitten mä vaihdoin lyömäsoittimiin yhdessä vaiheessa ja se oli mun väyläni sitten taas niin orkesterimaailmaan. Ja sieltä kautta sitten niin semmoisella asenteella, uteliaisuudella on oikein se, että yksi musiikkityyli ei tai siis totta kai se täyttää ja sillä tavalla, niin kuin Marsi sanoikin, että kun siihen pureutuu, niin tulee syviä juttuja. Mutta aina on sellainen, että ajattelee, että musiikki on ehkä jopa suurempi kuin yksi iso ruisleipä tai iso kakku. Se on oikeastaan ihan sama, mistä kohtaa sitä maistelee. On kiva maistaa joka paikasta. Ei ole vaan sitä yhtä, että toi on just tommoinen, että se on ollut sellainen oma lähestymistapa. Ja orkesterissakin, mä olin täällä Vaasassakin yhdessä vaiheessa, olin vuoden tuolla lyömäsoittajan pestillä. Ennen kuin Patrick täältä tuli, niin oli siinä, että olisikin tämmöinen klassinen tausta siinä vieressä. Ja tuohon noihin zappoihin voisi melkein sanoa sit vielä tähän näin, kun kysyit, että mikä näitä yhdistää tässä. Zappalla oli semmoinen tarina, tai se on joskus 40-luvulla varmasti, kun hän meni musiikkiliikkeeseen, hän oli säästänyt muutaman dollarin ja muutaman
Henin siihen päälle ostaakseen 2 Duo-tyylistä levyä, kun päättänyt. Sitten näki siinä alennuskorissa tiskillä oli levy, se oli semmoinen hopeanharmaa levy, joka kannessa oli niin sen näköinen ukkeli, että se oli saanut joku 3 Teslaa suunnatonta volttia hiuksiinsa suoraan. Näytti semmoiselta niin kuin hullulta professorilta ja hän päätti, että toi on pakko olla hyvä. Se on pakko sisältää hyvää musiikkia. Jos ton näköinen tyyppi tekee jotain, niin sen on pakko olla mielenkiintoista. Se avasi hänen silmänsä Edgar Varese. Ja Varesen musiikin myötä hän sitten rupesi pikkaamaan myöskin Stravinskin musiikkia. Ja sitten oli olemassa vielä vanhempi hullun näköinen tyyppi, joka oli Ludwig van Beethoven, joka myöhempiä Joosep-vaihtoja varsinkin sitten tykkäsi myöskin. Ja tällä tavalla sitten nämä tässäkin konsertissa mukana olevat niin sanotut Ludwig Zappa tai Marssi ja Arttu Sade liittyy yhteen. Joo, kyllä ymmärrän sen. Kun sanoitte siinä alussa, että teillä on niin kuin lapsille kanssa, että menette nyt soittaa jossain, niin Joo. mikä siinä on niin kuin lähtökohta? Miksi? Miksi ei? No, se kuuluu Ei, mutta siis Mä se voin on hyvä vastata. kysymys, mutta mua kiinnostaa miksi. Mä voin vastata, koska siis mulle, niin kun mä sanoin, että mä oon 21 vuotta soittanut orkesterissa, kun mä sanoin, että mä oon soittanut hirveän määrän klassista musiikkia, mä edelleenkään, niin kuin sä sanoit, tosi usein mä en myöskään ymmärrä monia teoksia, että mä en niin halua esittää, että mä tajuisin niistä aina jotain, mutta orkesterisoitto on fantastinen laji. Ja sillä hetkellä, kun mä en esimerkiksi taju kappaleesta mitään, niin mä keskityn ihan mielettömästi siihen yhteispelaamiseen sen oman joukkueen kanssa. Se on niin hienoa, ne kokemukset, vaikka musiikista ymmärtäisi välillä yhtään mitään, mutta jos onnistut sen niin kuin joukkueen, mikä mulle on se usein Tapiola-sinfonia, sen kanssa, niin se on fantastinen kokemus ja sitä mä tykkään vaalia tosi paljon, että mä kuulun semmoiseen joukkueeseen. Mutta tuosta lapsille ja nuorille, mä itse tuossa harrastukseksi tein semmoisen jatkotutkinnon tuossa ja mun aihe oli siinä yleisötyö, mikä on tylsä sana, enkä mä sitä tykkää hirveästi käyttää, mutta mä itse, kun mulla on semmoinen tausta, kun on tullut semmoisesta duunariperheestä, missä ei musiikki ei millään tavalla eikä mikään kulttuuri näytellyt minkäännäköistä roolia. Mä vaan päädyin musiikkiopistojen kautta jääkiekkopopin kautta näihin hommiin. Ja mulle tuli oikeastaan isoksi missioksi tuli se, että mä oon halunnut, että se orkesteri meillä siis, kun mä siellä Espoossa touhuan, niin kuin Marsikin, että iso kaupunki ja me ollaan heidän palvelunsa ja mä aina sanon sitä, mitä mä joka paikassa on sanonutkin, että lapsille ja nuorille meidän pitää pystyä tarjoamaan myös se musiikkielämys ja kokemus. Ja se ei tarkoita sitä, että niiden tarvitsee tulla edes konserttisaliin, vaan meidän tehtäviin kuuluu se, että meidän pitää mennä kouluihin, meidän pitää mennä ihan neuvoloista lähtien meillä Espoossa yritetään toimia, että me aloitetaan sieltä, mennään päiväkoteja ja kouluja me tahkotaan. Meillä on 110 koulua Espoossa ja se on tavoite, että siellä meidän kaikki muusikot olisi jossain vaiheessa saatu katettua tämä koko ikähaarukka lapsesta aikuiseen ja sitten mennään vielä siitä tuonne vanhainkoteihin ja meillä on sairaalamuusikoita myös Tapiolassa, jotka käy meidän orkesterin toimista siellä. Mulle on itselle ihan älyttömän tärkeää se, että pystyttäisiin tarjoamaan kokemus musiikista. Ei sitä, että me ei voida odottaa sitä, että ne tulee konserttisali, eikä sitä työtä saa tehdäkään se niin kuin kiiltos irnis tai että se olisi joku tavoite, vaan tavoite pitää olla se, että ne oppii tunteet, että teillä on kaupungissa tällainen orkesteri ja tämä kuuluu teille. Ja kun mäkin menen kouluihin, niin mä aina sanon sitä, että mä käyn metsästämässä siellä semmoista haaleata plusmerkkiä tai vihreitä valoa. En sitä, että tulisi konserttiin. Se on mieletön bonus, jos joku sen hulluuden tekee, että tulee sinne ja kuuntelee sitä. Mutta jos niillä jää mieleen, että siellä kävi semmoinen Terossa soitti Käyräntorve ja sitten se vähän käytti kaikennäköisiä vaikka sähköjuttuja siinä mukana ja teki siitä mielenkiintoista. Ja sitten menee kotiin ja sanoo niiden isille ja äitille, jotka on sitä mieltä, että heidän veroeuronsa aivan turha menee esimerkiksi tämän orkesterin ylläpitämiseen. Niin kun ne kertoo, että siinä oli kiva päivä vaikka yhden muusikon kanssa, saati sitten sen koko orkesterin kanssa, niin silloin mulla on se fiilis, että me täytetään se tehtävä, mikä meille kuuluu ja me pystytään samaan aikaan viedä myös ihan sitä musiikin yleistä sanomaa eteenpäin. Siinä on mulle ne suurimmat tavoitteet tänä päivänä, kun mä en itse koe ollenkaan sitä pelkkää konseptitoimintaa meidänkään niin kuin
keskeisimmäksi hommaksi, vaan siihen kuuluu myös se, että me pystytään antaa se kokemus ihmisille paikasta riippumatta ja sitä kautta ehkä saada ihmiset kiinnostumaan. Ja sen takia lapset ja nuoret, ei sen takia, että me jotenkin yritettäisiin niitä kouluttaa, vaan se vaan, että luotaisiin niitä hyviä fiiliksiä. Kun kaikillehan teille ja meille musiikki merkitsee jotain. Ei ole yhtään ihmistä, jolle se ei merkitsisi mitään. Kun sen löytää sen kohdan, missä tavataan ja kohdataan, niin siitä jää hieno jälkivalta. Se hyvin oleellinen pointti, joka on super tärkeä, on se, että meidän ajatukset siitä musiikista, me ei haluta sitä, että no niin, ei tätä peettoa mene, että vedetään tällaista sähkömusaa, niin teidät tikkaa. Ei se ole se niinku pointti. Ei se johdu niinku se riipu siitä, että mitä musaa on. Jos tuonne pistetään Scandinavian Hanksit nahkauskelassa soittaa joku Mozartin viulukoetta, ihan varmasti teidät tikkaa. Ei se niinku kyse siitä, että joku musatyyli olisi jonkun mielestä lähtökohtaisesti niinku. Et mä uskon siihen, että jos kirkastaa sen musiikin ja sen orkesteritoiminnan, sen syvintä ydintä, niin silloin kaikki ikään kuin tapahtuu itsestään. Jos me onnistutaan kaivaa jostain sävellyksestä joku tosi hieno ydin esiin, niin kyllä se puhuttelee sitä ihmistä, ketä se puhuttelee. Meidän ei tarvitse tavallaan paketoida sitä meidän sanomaa tai dempata jotain elementtiä siitä, jotta se menisi paremmin kaupaksi jollekin. Mikä tää nyt on tää abstrakti teini-ikäinen, jolle me ollaan tässä nyt esiintymässä tai jotain me halutaan. Sitä ei tarvitse tehdä. Et se pointti on musta siinä, että minä tässä soitan ja sinä siinä istut ihan sama kuka sä oot ja minkä ikäinen sä oot ja mitä mä soitan. Tähän mun tavoite on luoda tähän tämmönen yhteys ja sitten tehdä tästä yhteinen kokemus. Koska se on mulle myös kokemus aina, kun se yleisö ja minä ikään kuin päästään siihen maagiseen, jos päästään. Toisin kitaran leirittely vuosien varrella, niin se on välillä marssista, että se erottuu siitä muusta, että se on aina ollut oman tyylin vetäjä. Kiitos kaunista sanasta. Tämä on minusta semmoinen tosi oleellinen pointti, jota mä joskus mietin pastoripoikana myös semmoisen kirkon tällaisen, että menee nyt vähän sivuaihe, mutta joskus tuntuu siltä, että on se sitten kirkko tai uskonnollinen elementti, musiikki, koulutus tai mikä tahansa, niin joskus tuntuu, että siihen ikään kuin päälle yritetään tehdä jonkinlainen asia, jolla se menisi paremmin kaupaksi. Ikään kuin vähän markkinaterminologian tai jonkun semmoisen kautta ikään kuin sellainen, kun taas, jos sitä itse ydintä kirkastaisi, niin sitten se ihan varmasti, ehkä siitä tarvitsisi silloin laskea, kuinka monta ihmistä tänne kuinka monta ihmistä tämä koskettaa tai mitä viivan alle jää, kuinka paljon täällä tähän voi. Mä koen, että me ollaan monien orkestereiden kanssa tehty juttuja, niin ne orkesteritkin varsin saa avautumaan aika hyvin oman soiton ja muusikkoiden ja persoonan kautta. Ne orkesteritkin soittamaan enemmän yleisölle. Me ollaan orkestereissa totuttu aika paljon siihen, että me mennään istumaan sinne hiljaa ja yleisö, meillä ei oikeastaan hirveästi kontaktia. Sitten me aletaan eikä ehkä tarvitsekaan samalta, kiitos työssä. Mä jatkan muutama kehu lisää, niin mulla on seteleet. Se, että meidän orkesterimaailmassa on jotenkin, me ollaan ehkä ajattu sellaiseen pisteeseen, missä oikein kukaan tiedä välttämättä, millainen olisi se paras kontakti yleisön kanssa ja miten se musiikki tavoittaisi vielä paremmin ihmiset. Mä ainakin itse koen usein sen vähän hankalaksi sen homman, kun menee istumaan orkesteriin ja siinä on vielä takarivi ja sitten on yleisö. Ja mä näen siellä meidänkin kausikorttilassa, mä näen hirveästi tuttuja ihmisiä joka viikko, mutta silti mä haluaisin tuntea jotenkin paremmin, niin olisi kiva, että se pystyisi välittämään vielä paremmin. Siinä on ollut Marsian ihan mahtavaa, että se on onnistunut sitten tekemään tuossa orkesterikeulilla sen, mitä orkesterikurssilla olen Padolan oppilaana, niin myöskin oltiin Vaasassa orkesterikurssilla ja monessa muussakin paikassa ja sitten tuli tietysti koulutuksen korkeakoulussa Padolan opissa muutakin. Me aina ajateltiin, että ne kaikki kurssikonseptit meni oikeasti ihan päin honkiin. Niin jokaisella meillä kurssilla mukana oltiin, ensinnäkin jännitti hirveästi ja sitten kun oli esitys, oli sillä eli poikiminen, menikö se nyt oikeasti kauhean hyvin vai menikö se nyt oikeasti ollenkaan. Niin toi tosi hieno kuulla, että teillä on sellainen hyvä kokemus
nimenomaan tuommoinen kokemus, että täytyykin sanoa kaikille, jotka edelleen kurssilla on, niin kannattaa tsempata, että sieltä voi tulla hienoja kokemuksiakin. Ja varmaan aika paljon siinä on sellainen, että tietyssä pisteessä sitten, että siinä on tietty määrä tämmöistä niin kuin henkistä asiaa siinä mielessä, että ihan samalla tavalla kuin ihmiset kohtaa, että kaikkihan on niin kuin värähtelyä, kaikki mikä värähtelee tässä meidän välillämme ja muutakin, mutta sitten semmoinen niin kuin aidon henkilön kohtaaminen, joka on niin kuin mitä oikeasti onkin siihen pisteeseen iästä riippumatta, niin silloin niin kuin, sit kun semmoiset niin kuin värähtelyt kohtaa siinä hetkessä ihmisten välillä, niin silloin siitä syntyy semmoinen niin kuin tietynlainen luottamus ja ilo ja yhdessä tekemisen, niin kuin kanssa tekemisen, joka sitten varmasti välittyy myöskin kuulijoille. Se on niin kuin ehkä semmoinen tietynlainen selitys, mikäli sitä tarvitsisikaan selittää. Niin, se on mysteeri. Se on mahtavaa. Ja se, että yksi mikä niin kuin mulle tulee mieleen on se, että siinä jotenkin niin kuin ne ihmiset, jotka soitti siellä ja se, joka oli siinä kapellimestariharjoittelijana, jos nyt näin voisi sanoa, niin ne oli kauhean pelottomia. Siis sille, että siinä ei ollut sellaista, niin kuin jännittäminen on eri asia, mutta niin kuin, ettei ole pelkoa. Niin, siinä on, en mä tiedä, voiko sitä sanoa näin. Yhdessä vaiheessa, kollegoitakin toivottavasti hyvin tuntien, niin tuossa ammatissa, tai siitä kun siitä tulee ammatti, niin siinä voisi ehkä näin niin kärjistäen sanoa, että voi tapahtua niin kuin, tavallaan semmoinen tietynlainen tämmöinen käyrä, että tuossa vaiheessa, mistä nyt puhutaan näin kursseilla, niin on semmoista, vaikka tietysti muistan kaikkia, ihan jokaista, ketä nyt missä tahansa on kokelaista ja silloin kokelaina, niin jännitti tietysti tilanne. Mutta se tilanne oli tavallaan semmoista niin kuin gepardin tai tämmöistä niin kuin leopardin tai leijonan saalistavan niin kuin villieläimen jännitystä. Niin kuin innostunutta jännitystä. Ja siinä ei koskaan ollut taustalla kuitenkaan semmoista, että toivottavasti tämä menee hyvin, toivottavasti tämä menee hyvin, että saisi uuden keikan, toivottavasti tämä menee. Koska se heti tavallaan niin kuin torppaa sen semmoisen sisäisen vapauden tehdä niin vapaasti ja olla vapaasti. Sitten kun niitä konsepteja rupeaa tulemaan jonkun verran, niin sitten yleensä voi käydä just tahtomattaankin voi käydä semmoinen, että tavallaan niin kuin ajattelee sellaista asiaa, jota itse asiassa niin kuin oikeasti ei ajattele. Koska niin kuin ajatukset, jotka ei oikeasti ole sen ihmisen omia, vaan ne on niin kuin jonkun egon sanelemia ajatuksia, tulee siihen tietoon. Ja sitten kun sen oivaltaa ja pääsee siitä asiasta yli ja kykenee taas olemaan niin kuin täysin vapaa, tavallaan niin kuin huoleton siitä ajattelematta, että mitä muut ajattelee musta. Kiitos, hienoja vastauksia. Yes. Mahtava juttu, että näin hersyvä keskustelu meillä tästä syntyy, niin kuitenkin aletaan loppupuolella tätä keskustelua, niin voisin vielä kysyä ihan lyhyesti teidän nykyhetken kuvioita, mitä teillä on meneillään ja mitä on tulossa. Voisi vaikka Arttu aloittaa. Mitä projekteja? Kerron mielellä. Ensinnäkin mä oon tekemässä mun soololevy, joka on jo 8. Mä oon niitä tehnyt pari vuoden välein, se tulee toivottavasti toukokuussa tai viimeistään ensi syksynä. Sitten mulla on ollut ilo ja kunnia tehdä Helsingin kaupunginteatterille, joka on ollut remontissa, joka avataan nyt elokuussa. Niin Lassi Mortensonin Myrskyluodon Maija, mä oon tehnyt siitä musikaalin, kirjoittanut koko sen shaisen läpi. Ja siinä on mennyt vuoden päivät ja se alkaa olla nyt valmis. Ja hiljaisuus. Sitten mä saan tehdä näiden kanssa keikkoja näitä ympäri Suomen. Sitten mä soitan Dallape-orkesterissa. Meillä on aika hyvä meininki ja hyvä tulevaisuus tulossa. Jonkun verran jazzmusiikkia, freelancerina siellä täällä. Jonkun verran muidenkin ihmisten levyjä on päässyt ja on tulossa tekemään. Siinä päällimmäiset. Mulla on niin leipää on murusina maailmaa todella. Välillä vähän vaikea muistaa, mitä kaikkea sieltä on tulossa, mutta kaikkea on.
Ja on pakkokin olla, koska on freelancer ollut koko ikänsä, niin heitellään noita verkkoja vesillä ja onkia joka suuntaan. Mutta tossa on tärkeää mun mielestä. Yksi Aatu makeimmista jutuista taas se on monta semmoista, mutta se Topi Sorsakoski viimeinen levy. Niin. Teet orkestroin. Joo. Siitä on 6 vuotta. Joo, oli ilo ja kunnia päästä tekemään Topi Sorsakosken levy, kun Pedro Hietanen oli tuottaja ja Pedro tunsi. Itse asiassa semmoinen historia, että Pedro Hietanen on ollut mun isä Vainaa, joka oli laulaja toiselta ammatiltaan, niin sen bändissä joskus 60-luvulta Pedro tiesi mun isän ja sitä kautta mut. Ja pyysi mua orkestroimaan koko sen Topin levy, ja Topin levyhän jäi vähän lyhyeksi, koska Topi kuoli kesken sen tekemiseen. Silloin pohdittiin monen kertaan, että julkaistaanko vai ei, ja jatketaanko edes levyn tekemistä, mutta onneksi tehtiin loppuun, siitä tuli ihan hieno palvelu. Se oli hyvin opettavaista ja mielenkiintoinen retki. Kiitos kun nostit tuohon. Entäs muut? Mitä tapahtuu? Tulevaisuudessa. Meikäläinen selvittää trumpettikonserttoa. Yes. Siitä tulee saakeli hyvä. Saakeli sentään. Tämä esitys on huhtikuussa Tapiola Sinfonietta solistina Jukka Eskola. Ja missä vaiheessa teos eksä on? Siinä on 2-3 minuuttia soivaa matskua jo. Olin juuri tuolla Vaasan kaupungintalon kamarimusiikkisalissa. Siellä on hieno vanha staime. Ai saakeli. On hieno soitin sillä sitten muutaman soidun rupsautin sinne ja orkestroin myös Helsingin kaupunginorkestille Jukka Perkonen uuden trion materiaalia. Hän on tehnyt Dizzy Gillespiin musiikista hienoja saakeli. Niitä orkestroin. Se tulee 11.4. Niitäkään ei ole ihan vielä. Kyllä, mutta se on nopea meni. Se vielä hyvin aika. Se deadline inspiroi. Oma toinen levy on kanssa tekemä. Loppusuora. Sitten me tehdään Teron kanssa vaikka mitä. Meillähän on toukokuussa kerta kaikki ja Tero opettaa Sibelius Akatemiassa, niin heidän oppilaansa. Joo, tehdään Sibelius Akatemian vaskisoittajat. Tehdään yhteiskonsertti, jossa mä olisin tekemään muutaman sovituksen ja ehkä jopa mä olisin omaa musaa, katsotaan mitä siinä niin päätetään, mutta se on vahvasti siellä 23.5. Kyllä. Ja mä oon Espoon Big Bandin kapellimestari Heilan Kapulirat Serokas konsertti. Tuleeko tänne Vaasaan semmoisia konsertteja, joissa sä oot kapellimestari? Minä? En mä usko. Ehkä sitten kun minä niin kehityn, mutta kyllä siihen menee vielä. Mä en osaa niinku johtaa mitään klassikkoja, kun mä halutaan. Mutta jos mä oon itse kirjoittanut jonkun biisin, niin sit mä ehkä uskon. Mä oon ollut kerran Porin Sinfoniassa johtamassa. Ja meidän Tapiola Sinfonietta Marsilla tulee jo. Entäs Luka? Tervalo. Että ei huolta, Vaasaan tulee parempia kavereita. Mitäs Lukalla? En mä usko, sulla on mun puikot. Se onnistuu. Mulla on ei minulla ole vaikka niin hienoja kuin heillä. Vähän ei sano mitään. Mä menen kotiin verran vasta ja meillä on usaffaa. Ja no ei tässä ole, heidän kanssa on tosi kiva vielä tänä keväänäkin tehdä yhteistyötä ja sitten tulee konsertoitua sitten vähän muissakin paikoissa. Sä käyt paljon Tanskassa. Mä käyn tosi paljon Tanskassa. Joo, Saksassa ja Japanissa. Sillä on hyvästi. Tykkääkö susista? Kyllä mä tykkään susista. Tiedätkö? Särästä. Me tykätään kaikki särästä. Oltiin Lappeenrannassa, mentiin Lemillä särässä ja tuli hyvä olla. Joo, niissä vaiheissa mä käyn sitten aika paljon sitten muutama levy ja orkestereiden kanssa ja muutenkin. Ja sitten mä soitan edelleen erinäisissä poppoissa ja kokoonpanoissa.
verran. Ja sitten kun me puhuttiin tässä lapsista ja nuorista, niin on pari semmoista deadlinea. Yritän oppia kanssa toimimaan deadlineen kanssa. Siis musiikkioppilaitoksille, yhtenäisille musiikkioppilaitoksille lasten sportistereille teoksia, jotka olisivat sekä mukavia että pedagogisia että antavia. Semmoista tulevassa vielä kevään on 8-vuotias viulua soittava tytär, joka on erittäin innokas antamaan neuvoja, mitä kannattaa. Sitten vielä kesällä on muutamia festivaaleja, myöskin oma festivaali tuolla Sääksmäen kupeessa, jossa myöskin ovat olleet iloisemmin. Tero Heiman kertoo jotain. Niin, mä palaan lauantaina yöjunalla perjantain Seinäjoelle poikatin jälkeen suoraan Tapila Sinfonian levytyksen. Brahmsin toinen sinfonia aloittaa nuottiperinnön lauantai-aamuna ja siinä menee sunnuntai-iltaan. Sitten mä tosiaan, kun Marsi sanoikin, että mä opetan Sibelius Akatemiassa nykyisin käyttöön musiikin ja lehtori ja titteli. Siellä se aika kuluu aika hyvin. Pallotellen sen Tapila Sinfonietta ja sen Sibelius Akatemian työn väliin. Sitten luojan kiitos, mä pääsen välillä sieltä tekemään näiden ihania rakkaiden ystävien kanssa juttuja. Joo, tämmöisiä monipuolisia herroja meillä siis huomenna kello 19 täällä Vaasan kaupungintalolla ja sitten perjantaina Seinäjoen Isalilla kello 19 myöskin. Tervetuloa konserttiin ja kiitos tosi paljon teille, kun tulitte paikalle ja kiitos myöskin herroille. Kiitos teille. Kiitos kaikille.